Lennart Petrell, mikä on sun menopeli? Mulla on tommonen 2004 vuosimallia, niin Saab 93. Minkä takia päädyit tähän kyseiseen yksilöön? Ulkonäkö oli semmonen, mihin mä joskus vähän nuorempana, silloin kun noita alkoi tulee, niin ihastuin ja semmoisen punaiseen malliin. Ja, toinen on varmaan sitten, että faijalla on ollut iät ja ajat ollut Saabia. Semmoinen varmaan niin kuin positiivisia kokemuksia myös sieltä, että kuvahan ei vääristä, että se ei ole punainen, vaan se on tommonen turkoosi, mikä toi nyt on. Kun en löytänyt punaista, niin vähän joudun alun perin niin semmoisen lohdutuspalkinnon tajusin, että pitää jonkun muun värinen ottaa. Ja olen jo 5-6 vuotta tuolla ajellut ja olen ollut oikein tyytyväinen. Vaihtasitko enää punaiseen? En. Mun mielestä punaiset näyttää nykyään aika pliisuilta. Millainen se on ajaa? Se on hyvä ajaa kyllä. Se kuitenkin tänne meidän olosuhteisiin suunniteltu ja todella hyvä ollut kyllä. Ja niin kuin näkyy, niin ihan yhtenä kappaleena vielä, että vaikka mikään markkualeen olekaan, niin on tiellä pysynyt. Tässä tämä nyt selvii, tämä totuus. Onneksi on tiet suolattu, niin pysytään kaikki turvassa. Minä kuvaan varmaan vähän eri kuin oikeat taidot. En miten mun mielestä mä aika rauhallinen. Ja tommosessa kevyen liikenteen huomioissa mä oon aivan loistava, kun katon mun kanssakuljettajia tuon Helsingin liikenteessä, niin siinä olisi varmaan monella vähän parannettavaa. Ootko joutunut virkavallan kanssa tekemisiin autoratissa? No kertaalleen olen joutunut. Olen yhdet ylinopeussakot saanut 19-vuotiaana Tikkurilan poliisilaitoksen edestä. Ajoin ylinopeutta. Kuinka raskaasti sä suhtaudut tähän Saabin kohtaloon tuommoisena Saabimiehenä? Saabimiehenä, niin totta kai ikävää kuin tuommoinen hieno automerkki. Ja varsinkin tänne Suomeen ja Ruotsiin niin paljon historiaa on, niin on se aina ikävää, kun käy tämmöistä. Mutta vähän silleen puolittain järkyttynyt, mutta elämä jatkuu. Että se on vaan nyt otettava merkin vaihto niin jossain vaiheessa. Niin eiköhän toi tossa vielä 10-15 vuotta alla pysy. Edmontonissa on talvi kans. Minkälainen auto sulla on siellä käytössä? Mulla on semmonen Ford Explorer. En onnistunut siinä sitten liisaamaan mitään eurooppalaista samanhenkistä autoa. Ja sitten yhden agentin avustuksella niin sanoin, että voidaan sitten eurooppalaisin amerikkalainen, mitä löydät. Ja siinä oli tulos sitten.